Itsenäisyyspäivän iltaa Miriam Bryant ja Isaac Elliot. Hei, kiitos vielä kerran tuosta aivan mielettömän ihanasta avausnumerosta. Kiitos ja ole hyvä. Kiitos paljon ja hyvää itsenäisyyspäivää. Yes. Hei Miriam, sä oot Ruotsissa aivan tolkuttoman suosittu. Sulla on muun muassa tältä syksyltä sinkkulistan kärkisijoitus. Ja selvästi olet tehnyt vaikutuksen myöskin Suomen valtion johtoon, koska tasavallan presidentti Alexander Stubb kutsui sut Linnan juhliin tänään. Minkälainen kokemus se oli? Mä olin siellä vaan pari minuuttia, kun se jono oli niin pitkä. Mä sain mehua joltain naiselta ja mulla oli pakko lähteä takaisin tänne heti. Mutta se oli mahtavaa. Joo, se oli kiva. Eli siis kannatti käydä? Siis I was there and I left. Pari minuuttia vaan. No niin. Se on enemmän kuin moni meistä on käynyt kuitenkin. Hei, sä oot varttunut siis Ruotsissa, Miriam. Isä on englantilainen, äiti on suomalainen, mutta sun äidinkieli on ruotsi. Silti sua ei ollenkaan jännitä tällä tavalla puhua suomea suorassa lähetyksessä miljoonien ihmisten edessä. Tää jännittää aika paljon. Kyllä mun suomen kieli sujuu ihan hyvin, mutta vähän hermostuttaa kuitenkin. Menee tosi hyvin. Menee tosi hyvin. Oikeesti, kiitos. Eikö? Du får hjälpa mig annars. Det går jättebra, det går fint. Miten se saako sulta? Sun äidinkieli on kans ruotsi. Kyllä, näin se on. Ootko koskaan ajatellut tehdä musiikkia ruotsiksi? No kyllä mä oon vähän semmoista fiilistellyt. Mä oon tehnyt nyt muutaman session ruotsiksi, muutaman ruotsalaisen artistin kanssa kyllä mä oon vähän fiilistellyt ruotsikielistä musaa, mutta ei ihan vielä. Ei vielä. Mut joo, mulla kesti kauan oppia suomen kieli. Musta löytyy vielä jotain haastatteluita, kun mä aloin tekemään ensimmäisiä haastiksia ja ei ihan kulkenut. Ei läheskään yhtä hyvin kuin Miriamilla. Lopeta. Miriam voi ehkä kannustaa sua nyt siihen ruotsinkieliseen mukaan, kun sä oot saanut Miriam tekemään suomenkielistä musiikkia. Mä en ihan kuullut, mutta varmasti. Joo, sanotaan joo. Hei, tää on muutenkin tärkeä päivä, Miriam, koska tänään on julkaistu sun suomenkielinen biisi, uusi biisi. Joo. Nimeltä Tää on Slut. Tää on sun toinen suomenkielinen julkaistu biisi. Se on, joo. Miten tärkeitä nämä suomenkieliset biisit on sulle? No, ne on tosi tärkeitä. Mä rakastan laulaa suomeksi. Ja se tekee mun äitin iloiseksi. Niin se on tosi tärkeää. Joo. Sä vaihoit Isak kanssa laulukielen muutama vuosi sitten englannista suomeksi. Mitä se on merkinnyt sulle nyt tää suomeksi esiintyminen? No se on kyllä ollut tosi jees. Silleen jotenkin pystyy ilmaisee itteni paremmin ja se on ollut aika rentoa myös olla Suomessa koko ajan. Et on nähnyt tätä maata tosi paljon ja ollaan keikkailtu täällä. On ollut tosi jees. Ja joo, lisää on tulossa. Hyvältä kuulostaa. Miltä nyt veditte tuon avausnumeron Otan kiinni? Minkälaista on ollut yhdessä tehdä musiikkia ja esittää musiikkia? Minkälaista se on ollut? Mun mielestä on ollut hauskaa. Tosi hauskaa. Yes. Isak on tosi suloinen. Se on kiltti. Joo. Kiitoksia, samoin. Takes good care of me, kun mä oon täällä Suomessa. Sitten sä saat tulla Ruotsiin. And I can return the favor. Can't wait. Miten teidän kemia selvästi toimii tosi hyvin, mutta miten teidän työjako toimii? Ihan hyvin. Ihan hyvin. Kyllä se tehdään toimii. vaan. Joo. Aika silleen fiiliksen mukaan. Tää tuli aika silleen fiilistelyllä vaan tää biisi. On ollut tosi hauska tehdä ja tutustua ja ystävystyä. Niin. Joo. Niin, te olette myös hyviä frendejä. Ollaan we're getting there. Ollaan me hyvät kaverit. Joo. Sano se vaan. Joo. Me ollaan hyvät kaverit. Ette vain hyviä työkavereita. Hej, Miriam och Isak, tack. Och trevlig självständighetsafton. Tack så mycket. Du är jättebra. Ja, tack. Du gör ett jättebra jobb. Du också. Visst du är han också. bra? Perfekt. Jättebra. Perfekt. Tack snälla. Hei, kiitoksia teille. Nyt saamme nauttia palkitun artistin esityksestä, nimittäin lavan ottaa haltuun Uudenmaan taidepalkinnon pokannut Egetsulu.